Morjesta, morjesta. Tänään ollaan Hukka-raportissa matkalla hyvällä asialla. Kerrotko Anna, että mikä juttu tänään oikein on kyseessä? Joo, me lähdetään mukaan Hukkana tähän Ice Bucket Challengeen. Eli haetaan lihasrappeumataudille nyt tässä hyviä varoja, että löydetään nopeammin parannuskeino. Meillä on tuolla takana jengi jo kasassa siellä. Odotellaan kovasti. Hei, hei! Yes! Yes! Pelottaa tuo jääpalat tossa. Joo, meidän pitää saada nyt kerättyä varoja tälle taudille. Hukka on jo vuosia tehnyt töitä sen eteen, että Hukan jäsenet on lähtenyt mukaan kampanjoiden avulla. Ollaan kerätty 10 000 euroja, että lihasrappeumataudille sanotaan hyvästit. Tämä tauti koskettaa meitä tosi läheisesti, paitsi että me kaikki rakastetaan liikkumista, niin myös sen takia, että monella meidän jäsenellä on ikävä kyllä läheisiä menetetty tälle taudille ja myös meidän työntekijät se on koskenut, että yhdellä on äiti jopa kuollut tähän kyseiseen tautiin. Ja Hukka on tässä hyvässä asiassa, totta kai mukana. No todellakin ollaan mukana. Että se on niin kuin koko henkilökunta on täysillä mukana tässä, valmiit kastumaan. Hukka lahjoittaa tässä 500 euroa tähän, tässä yhteydessä ja haastaa kaikki Oulun kuntokeskukset tekemään samoin. Ja jokainen teistä, joka rakastaa liikkumista, niin ottakaa osaa, jakakaa tätä videota tai ihan vaan omanne videonne, että jokainen kymppi on tärkeä tälle parannuskeinon löytämiselle. Onko hukkajengi valmiina? Onko hukkajengi valmiina?